Terve. Tässä olisi nyt sitten päivän työmaa. Elikkä tänään nyt taitaa olla joulukuun 13. päivä. Ja vastahan tää ajettiin tyhjäksi. Mutta on sitä kerennyt sit tulemaan. Yleensä se ei näin korkeaksi sitä saa. Mutta nyt kun on ollut niin kova pakkanen, niin se jääty tästä tohon, tavallaan tohon pohjaan kiinni. Niin sit se ei päässyt sitä työntämään pitemmälle. Niin se tuuppas sen nyt tonne sitten noin korkeaksi. Mahtushan tähän nyt vielä, eihän nyt rupea tuolta takasikkapäin vielä tulemaan tonne rakoseen. Ja nyt kun se on ihan nollakeliä, niin kuin tuosta nyt näkyy, niin se jo pääsee sitä tuuppaamaan tänne pitemmälle tätäkin reunaa. Mutta koitetaan nyt ajaa sitä tuonne toiseen lantalaan. Kun sinnehän ne täytyy sitten kuitenkin jossain vaiheessa ajaa. Mutta koitetaan nyt hakea jotakin kalua, millä sit saatais sitten siirrettyä. Tännehän sitä pitäisi tuoda. Täällä jo vähän pohjalla onkin. Onkin vähän jo, mutta kun mullit oli laitumella tässä viereisellä pellolla, niin ne sitten syksyllä pääsi tänne katokseen nukkumaan. Siellä oli olkia sitten reetusti tuolla pohjalla, niin ne on nyt sitten siellä. Mutta eiköhän siinä nyt sen verran kuitenkin mahu, mitä ainakin muinakin vuosina on mahtunut tänne niin paljon kuin tarvitsee tuoda. Tätä kärriä on käyttänyt tässä paskana, jossa se on sen verran huono jo, niin ei haittaa pienet ruostumiset siihen, kun se paska kuitenkin ruostuttaa sitä niin hyvin. Niin nyt vaan haetaan tuota kuormaa ja peli, niin ruvetaan mättää kyytiin.
Siitähän se jatkuu. Ekalla kuormalla taisi vaan loppua akku, että mihinköhän asti se sitten riittää, niin vaikka kuvasti. Sehän nyt on teille jo selvinnyt, mutta minulle se ei ole vielä selvinnyt. Mutta siitä jatketaan. Nyt on muutama kuorma saatu ajettua. Ja tässähän on sit se ongelma, että kun se jää noin matalaksi. Niin eihän tähän tavallaan silloin mahtuisi paljon yhtään mitään. Ja kärrihän ei tonne päälle sitten, josta vaikka yrittäisikin, niin eihän se sinne pyörä tuppua tuohon paskaan. Et sillä kärrillä ei saa tonne päälle kivattua. Siksi täällä on nyt sitten vaihdettu vähän kauha vähän isompaa. Se oli se pian kauha siinä sen takia, kun mä ensin, että se on niin pahasti jäässä toi paska, että joutus tää kuorma ja niin koville, josta kauheita jäätä yrittäis tällä isolla kauholla rikkoa. Mutta ei se nyt sitten kuitenkaan loppupelissä niin kauheasti ollut jäässä. Mutta oli se kuitenkin hyvä olla se pienempi kauha siinä. Mutta jos sillä pienellä kauhalla yrittäisi tästä painaa tonne pitemmälle sitä, niin siitä ei tuu kyllä yhtään mitään. Et siinä täytyy olla tämä iso.
se on täällä takaseinällä. Sitten vaan hakemaan lisää. Tiedän nyt näkyykö siihen, mutta luntahan se rupesi satamaan. Olisiko ollut vajaa tunti sitten, niin paistoi oikein komeasti aurinko. Mutta nyt on saatu tänne tämmönen kasa. Kun tuolla etukarvailla painaa, niin kyllähän se sinne aika korkeaksi saa. Sitähän nyt saa sitten ajaa vielä useamman kerran sitä, mutta olisikohan nyt 3 tuntia mennyt tällä kertaa. Ja tällaiselta näyttää tämä, että kyllähän se nyt ainakin jonkun verran tuli pois. Näkyy nyt toi betoniseinäkin tuolta kasan päältä. Mutta tämmöstä tällä kertaa. Jatketaan taas toisella kertaa.